Apua. Elikkä siinä on tämmöset, nää on 3 kasit. Elikkä siis jos joku ei nyt tiedä mitä tää on, niin tää on semmoset spreitä, mikä niinku estää silleen, että ei niin paljon kastu, niinku noi kengät. Ja sitten niinku ei niin helposti likaantu. Mut joo, tämmönen ostettiin sittenkin. Joo, mä käyn nyt hakemassa viikonloppukarkit. Tai no sunnuntaikarkit. Koska joo. Mulla tekee mieli vähän mentosta. Niin pitäis mä ostaa tämmönen. Pitäis maksaa. Maksaa vaan ton verran. Niin maksaa tän. Tämmöset. Tai no en mä osta, vaan mun väräiskä maksaa. Mä otan. Joo, mä ostin ihan tommosen sitten. Musta tuntuu, että tässä on mun. Siis kattokaa mitä mä löysin. Nyt mä en tiedä paljon tää maksaa. Niin mä en ehkä viitti ostaa. Okei, mun on pakko ottaa vielä vesimelonin knaftereita. Tässä on mun sunnuntaikarkit. Sitten mä näyttimään mun väräiskä. Mä haluan siis viinipäitä, niin mä en ehkä osta viinipäitä. Mun siskoiveli sanoo, että nää missä on nää kaikista tummimmat, niin on paljon parempia. Mut just nyt totta puhutaan, niin mä tykkään eniten näistä vihreistä. Jos sä oot mun isosisko tai isoveli, niin joo, tässä on mun mielipide. Mut mä tykkään myöskin näistä, mutta mun lempparit on nää vihreät. Mä yritän katsoa hyvän täältä. Mä en oikein tiedä mikä on hyvä, niin mikä on kysymässä. Se oli hyvä. Mä en saanut sushia tuolta. Nyt mä oon mad. Mad tyttö. Mä sain sittenkin sushi. Tylsää. Tää kauppa on niin iso, että mä kierretään kohta tää koko kauppa ympäri. Ja välipalaksi tämmönen. Kassalla. Mun ukit oli siellä pohjalla. Mun pitää nyt vahtia näitä kaikkia. Anna! Hei poi, tyttö! Joo, mä en jaksa kuvata tästä koko ajelusta, joten moi moi!